Oikein lämpimästi olette tervetulleita ja minä toivotan tervetulleeksi meidän illan puhujan Martti Surakan. Jumala sinua siunakkoon. Ja niin kuin sanoin äsken teille, jotka että minua on nähneet, että minä olen Kataja Leena ja olen mukana tuolla seurakunnan, helluntaseurakunnan työssä täällä Tohmajärvellä ja olen sieltä Pohjanmaalta kotosi, eli Vimpelistä. Minä ajattelin tätä illan tilaisuutta, niin mun mieleeni tuli semmoiset ajatukset, kuka, että ihmisen elämä on niin kuin tämä kesä. Lyhyt ja monivaiheinen. Kun ajatellaan kevättä, niin se on niin kuin lapsuus. Kaikki on uutta ja alussa ja kaikki on puhasta, pientä ja kaunista. Eikä lapsena tiedä, niin kuin ei keväällä tiedä mitään. Mitä siitä sadosta tulee, mitä niistä siemenistä kasvaa, minkälainen kesä on eessä. Kevät on kuin lapsen elämä. Ja kun mennään eteenpäin kesää kohti, niin tuli mieleeni, että kesä ja juhannus on niin kuin nuori ihminen. Vihreää, kaunista, elinvoimasta, tuoksuvaa, innostunutta. Se kesä. Se juhannuksen aika on sitä kauneinta kesää. Ja kun mennään heinäkuulle, niin tullaan sinne keski-iän vaiheisiin. Sinne, missä nähdään, että se on se kylvö on kantanut sitä hedelmää ja satoa ja siellä se kypsyy. Ja mietitään sitä, että on jo jotakin nähtävillä siitä elämästä. Siinä on ne vahvat vuodet, ne hedelmää kantavat vuodet. Ne sellaiset voimakkaat vuodet siinä aikuisuudessa. Ja niin mennään elokuulle. Siinä jo nähdään, että mitä on se kylvö kantanut. Mitä se kylvö, jota siellä lapsuudessa, nuoruudessa on saanut nähdä, niin siellä jo nähdään se kylvön sato. Me nähdään, mitä se meidän elämän kylvö on tuottanut. Ja aletaan miettimään ja keräämään sitä sadon hedelmää sinne oma elämän talteen sinne, joko taivaan aittoihin, taikka sitten se valuu niin kuin vähän hukkaan. Ja kun päästään syyskuulle, niin on riisumisen aika. Meitä riisutaan, ikää karttuu. Meidän elämää riisutaan, niin kuin luonto riisuu lehtiä pois ja pellot alkaa olemaan tyhjät. Ja on se syksyn ja kuolemankin tuoksu. Siinä katsellaan elämää taaksepäin, että mitä siellä on, mitä on saatu aikaiseksi. Tämä on niin kuin, ihmisen elämä on niin kuin kesä. Lyhyt. Se on kuin unen näkö. Keväällä, kun ollaan kylvetty, niin ei myös ajateltu vielä siellä toukokuussa. Nyt ollaan elokuun loppupuolella. Tällainen on ihmisen elämä, mutta meillä on kuitenkin iankaikkisuus, ei ihmisen elämä pääty siihen, niin kuin kesä päättyy. Vaan Jumala on meille valmistanut iankaikkisuuden ja siellä Raamatussa sanotaan niin, että kaiken hän on luonut kauniisti aikanaansa. Myös iankaikkisuuden Jumala on asettanut ihmisen sydämeen. Jokainen meistä kaipaa jossakin elämänsä vaiheessa. Raamatussa sanotaan, että Jumala kutsuu 2 tai 3 kertaa ihmistä. Mä uskon, että monilla se kutsu on ollut siinä nuoruudessa, siinä kesän kauneudessa. Se ensimmäinen kutsu ja lapsuudessakin joillekin. Mutta siinä nuoruudessa, ennen kuin tuo maailma vie kiireineen ja huolineen ja työpaineineen ja elämänmurheineen, siinä Jumala kutsuu ja ihminen voi valita sen tiensä. Mutta kiitos Herralle siitä, että meillä on annettu iankaikkisuuden toivomukset, että kaikkihan on tehnyt kauniisti aikanaan. Me saadaan tänä iltanakin kääntyä elävän Jumalan puoleen, vaikka me nähdään elämässämme sitä, niitä hallaöitä ja nähdään niitä myrskytuuliakin, jotka on vienyt lakoon sitä meidän elämän kylvyä. Mutta Jumala on valmistanut Jeesuksessa Kristuksessa meille iankaikkisen elämän ja sinne kun saadaan olla matkalla, niin silloin meidän käy hyvin. Kaikki se, vaikkei meille olisi täällä maailmassa patsaita pystytettykään, niin siellä kuitenkin meitä on kuningasten kuningas ja Herra ja Herra vastassa. Ja hän kun saa sanoa tervetuloa kotiin. Ja täällä ajassa me valitaan nämä tiet, kumpaan suuntaan ja mihin ollaan matkalla, missä me vietetään se iäisyyttä.
Aamen. Niin, hyvää iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa minunkin puolesta teille jokaiselle. On ihana olla täällä Wärtsilässä ja ihana olla pyhien laulujen äärellä ja todistusten ja Jumalan sanan äärellä on ihana olla. Tuossa kuulimme kesästä ja ihmiselosta ja kyllähän se näin on, että se on hetkisen kestävä ja parhaimmillaan 70-80 vuotta se ihmiselämä ja siihen sopii monenlaista ilmaa sitten siihen väliin, on kesää, talvea ja tulta ja myrskyä. Ja kun tuossa istuin, niin tuosta avatusta ikkunasta näkyy sellainen hyvin sellainen suomalainen maisema tuon. Ja itse asiassa aika kaunis maisema vielä, jotta ihan tuonne sydämen perukoihin otti ihan tuossa tuo maisema. Ja niin kuin tuossa lauloimme, että Jumala on, ja Jumalan sanasta käy ilmi, että Jumala on luonut kaiken hyväksi ja kauniiksi. Mutta me ihmiset valitettavasti olemme monta kertaa niitä pilanneet ja saastutamme maata jalkojemme alla. Ja niin kuin Raamattuun on sekin kirjoitettu, että maa saastuu meidän jalkojemme alla. Ja ihmisten pahuuden ja ahneuden tautta, niin tuotantolaitokset enemmän työntä, pitää saada enemmän tulosta ja sitten lakia rikotaan, jätteitä työnnetään sinne ja tänne vesistöihin ja näin se menee. Mutta on yksi, joka tietää kaiken. Se on taivaallinen Isämme. Hän tietää myös sinun elämäsi tähän asti, aina sieltä äidin kohdusta saakka ja hän tietää sinun ajatuksesi tällä hetkellä ja näkee eiliseen päivän, tämän päivän ja huomisen. Kun tuossa istuessani mietin monia asioita, niin varmasti täällä on kenties henkilöitä, joille tulee, että miksi me pidämme näitä hengellisiä tilaisuuksia ja miksi me kokoonnumme ja kutsumme ihmisiä näihin tilaisuuksiin. Siksi, että syntyisi uskon kuuliaisuus Jumalan pyhää sanaa kohtaan. Monesti kun olemme ja ajattelemme, jos emme ole sisällä Jumalan valtakunnassa, emme ole päässeet kokemaan Jumalan armoa omassa elämässä, niin kenties me mietimme sitä, että kyllä ne joskus vain tälleen uskovat tulevat yhteen ja ovat ja Ei se ole oikein sellaista rikasta ja sellaista, että kenties minä en ehkä haluaiskaan tuota. Mutta tämä on vain hyvin pieni osa tämä Jumalan palvelus ja nämä hengelliset tilaisuudet. Kun ajattelin, tässäkin minulla on monia ystäviä, joita tunnen jo vuosikymmenien takaa. Meillä on hyvin ihania muistoja. Eeva sisaren kanssa olimme kohta 30 vuotta sitten Lapissa hiihtämässä. Ja voi kun meillä oli mukava olla hiihtämässä siellä. Meillä oli uskovien ryhmä siellä ja saimme iltasilla viettää aikaa keskenämme ja olla yhdessä. Ja uskovan elämähän koostuu hyvin paljon. Se on hyvin pieni prosentti se, mikä olemme tässä. Jos ajatellaan, että tällä viikolla olemme kahdessa tilaisuudessa noin 3 tuntia, niin se on hyvin pieni prosentti, mikä kuitenkin tämä viikko, mikä viikon aika on. Ja me kohtaamme päivittäin Herran omia ja saamme harrastaa ja elää aivan normaalia elämää. Ja, mutta siinä on niin kuin sellainen syvä lepo ja rauha, kun me kohtaamme toisemme. Että siinä on Jumalan lapsi ja saa sanoa näin, että rauhaa sisareni, aikein tervehdä, että rauhaa sisareni ja rauhaa veljeni. Jos tänä päivänä ajatellaan, miten tämä maailma myllertää ja myrskyää, jos ajattelisin, että en olisi Herran oma ja minulla ei olisi sydämessä sitä Jumalan antamaa rauhaa, niin minulla olisi varmasti pelkoja ja ennen kaikkea siitä, että minne minä, kun tuntuu, että elämä valuu, vaikka en ole kuin jonkun matkaa yli 50. Muistan ajan, kun olin tuossa nuorimman tyttäreni kanssa, olin häntä ala-asteelle viemässä kouluun. Anteeksi, yläasteelle. Sanoin siinä, että ei sitä niin pitkä aika monta vuotta ole, kun sinua vein ala-asteelle. Ihan 1. vuosia. Sitten mietin, niin,
eihän sitä nyt järjen pitkä aika ole, kun minäkin olin siellä alakoulussa. Eikä sitä niin pitkä aika ole, kun tuon Aila-siskon, mikä tuolla takana on, anteeksi, nyt otan näitä, niin heidän siellä vanhempien heinäladossa hypittiin ja volttia tehtiin ilmassa ja heinäkassana hypittiin. Näin. Siis ihmiselämä menee tavattoman nopeasti eteenpäin. Vaikka tuntuu, että jos ajattelemme eteenpäin aikaa, jos Jumala armossaan sua, vuosi se on kaukana, 5 vuotta, 10 vuotta, se tuntuu. Mutta kun katsemme taaksepäin, niin aika on mennytkin nopeasti. Kenties sinulla on ollut elämässäsi haaveita. Kenties sinä olet halunnut mennä jonnekin, matkustaa vielä toiseen maahan. Kenties olet halunnut käydä kouluja. Kenties olet halunnut mennä naimisiin ja niin edelleen. Mutta monesti nämä ihmiselämän, nämä tuovat monesti pettymyksen. On haluttu mennä New Yorkissa käymään, minkälaista siellä on. No tämmöistäkö tämä on? Ja sitten halutaan jotakin rikkautta tai jotakin ja on vaan tyhjyys kasvanut sisimmässä. Joku on halunnut hirveästi avioliitto, että voi ihme, kun minä päästä. Siitä se taivas aukeaa ja onni tulee elämään. Pahimmillaan 30-vuotis sota alkaa. Niin, on se rakas löydetty ja rakkaus on lähtenyt jyllään. Mutta kun me on Herra löydetty elämäämme, elämän antaja, niin kaikki nämä asiat tulevat, kun etsimme ensin Jumalan valtakuntaa, niin me saamme vuodattaa, niin kuin psalminkirjoittaja sanoi, me saamme vuodattaa sydämemme Herralle. Hän tietää myös sinun tämänhetkisen tilanteesi, mitä sinä kaipaat elämässäsi. Mutta Jumalan tahto ei ole se, että sinä mietit niitä menneitä ja elät niissä ja masennut ja sairastut ja niin edelleen. Vaan Jumalan tahto on, että sinä nostat katseesi Jeesukseen, Kristukseen, uskomme alkajaan ja täyttäjään. Ja sinä saat unhoittaa sen, mikä on takana. Meitä ihmisiä, minä kohtaan monta kertaa, että on taakoitettu ihminen. Tuntuu, että elämä ei maistu, ruoka ei maistu ja tuntuu, että unetkin häviää. Ja monet ihmiset kulkevat tänä päivänä niin kuin aivan kuin lanaa vetäen tuolla hiekkatiellä siellä pölyssä mennään. Tuntuu, että niin vaikea on mennä eteenpäin. Elämästä on hävinnyt ilo, vaikka on kaikkea. Voi olla rahaa, voi olla avioliitto, voi olla lapsia ja niin edelleen. Mutta elämästä on hävinnyt ilo, jonka Jumala haluaisi antaa. Raamatussa sanotaan, että saatana on tullut tappamaan, tuhoamaan ja varastamaan. Hän on saanut sinulta elämän ilon vietyä. Ja Jumala haluaa antaa, Jumala kutsuu sinua tykönsä tänä iltana. Se ei ole sattuma, että sinä olet tässä tilaisuudessa. Ei ole sattuma, että minä olen tässä tilaisuudessa. Soitettiin joitakin aikoja sitten tulla toiselle paikkakunnalle juuri tänä iltana. Mutta veljet oli täällä, ne ennenpään kutsuvat minut tänne. En minä sitä sano, että tämä on minusta riippuvaisia nämä asiat. Mutta tänä iltana minun paikka on tässä ja minun rukoukseni on ollut se, että Jumala saisi käyttää minua täällä tänä iltana. Minä olen täysin samanlainen kuin joku teistä, ehkä vajaavaisempi vielä. Ei ole pitkä aika, kun olin keskussairaalassa. Olin siellä, olin leikkaukseen menossa. Ja sairaanhoitaja siinä haastatti minua ja keskusteltiin. Ja hyvä oli keskustella, mutta hänpä mittaa sinulta vielä verenpaineen tuossa ennen leikkausta. No niin, niinhän se otti tuosta, tästä kädestä. Ja hups, yhäkin rupeaa mulla näin tekemään. Nyt on menoa ja paineet putoisi. Minä en voinut itse mitään sille, 88 yläpaine putos. No me olemme jokainen ihminen täysin Jumalan varassa. Jumala antaa sen sydämen lyönnit ja säätää verenpaineen. Paine putosi. Minä en mahtanut sille mitään. Ja minä takaan, että sinäkään et mahda sille mitään, sinun verenpaineesi putoaa. Siinä oli kohta 3 ihmistä hoivaamassa minua ja sängylle ja veivät sitten sinne heräämöön minut suoraan, että minun siellä leikkaussalissa käydä. Ja minä kun sitten siitä vähän niin kuin toivun, niin minä sanoin, että minä otan nämä töpselit irti ja lähden kotiin täältä. Siltä tuntui, että tämä ei ole minun paikka nyt tähän. Eikä se ollut.
minä läksin pois sieltä ja vielä joku vanhempi hoitaja tuli perässä ja sitten vähän niin kuin voivotteli siellä ja sanoi, kyllä ne ruuvat sitten mulle siinä niin kuin tarjossa hyvillä mielin sitten, mutta ihmiselämä on tämmöistä kuulkaa. Tulee mieleen eräs tapaus tuolta, oli ambulanssilla lähdetty viemään eräästä henkilöä keskussairaalaan, mutta matkalla verenpaine hävisi ja silloin on kuolema. Kuoleman oma. Me emme tiedä omasta elämästä. Emme tiedä, mitä voi sattua ja tulla. Ei voi siihen katsoa, että on käynyt terveystarkastuksissa ja niin edelleen on todettu, että täysin terve. Niin kuin eräs evankelista sisar kertoi, että hänellä oli niin elämä niin tavattoman hyvin, että on niin hyvä urheileva puoliso on ja kaunis talo, jossa asun ja ja kylläpä tämä on oikein hyvin mallillaan tämä elämä. Ja ne oli sitten siellä kylpyhuoneessa ja siellä niin tämän aviomiehen sydän lakkasi lyömästä. Se pysähtyi. Ja tämä sisko alkoi huutamaan Jumalan puoleen, että anna tämän miehen verota, että hän menee minne ikinä kujille ja aitovierille. Hän ei arvostele mitään, vaan hän menee minne sinä taivaallinen isä. Lähetät minut. Ja niin tämä virkosi tämä mies. Ja se on minun käsittääkseni jo kymmeniä vuosia tämä sisar on kiertänyt eri paikoissa ja julistanut Jumalan valtakuntaa. Täällä on Luukkaan evankeliumissa 5. luvussa on tälle 31. ja 2. jae kuuluu seuraavasti. Ja nämä on Jeesuksen vastaus variseuksille. Jeesus vastasi ja sanoi heille, eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En minä ole tullut kutsumaan vanhuskaita, vaan syntisiä parannukseen. Eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. Jumala tietää yksin sen, että mikä on sinun terveytesi tila. Mutta Jumala on tullut parantamaan sinua. Kun olen kiertänyt jo pidemmän aikaa eri puolilla, eri maissakin ja kohdannut ihmisiä, niin anteeksi antamaton sydän. Se ei katso, onko se venäläinen, espanjalainen, eestiläinen vai suomalainen. Mutta jos on anteeksi antamaton sydän, kuulkaa, kyllä on otollinen maaperä sairauksille. Ihmiset ovat taakoitettuja tänä päivänä. Erittäin taakoitettuja. Niin kuin täällä Matteuksen evankeliumin 11. luku sanoo näin. Nämä on kanssa Jeesuksen sanat. Tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekeväiset ja raskautetut, niin minä annan teille levon. Jeesus kutsuu tykönsä tulemaan hänen tykönsä, että hän saisi antaa levon meille ja saisi poistaa ne taakat ja ne kuormat, jotka painavat. En tiedä, eikä minun tarvitse tietää sinun taakkoja, painoja, mutta Jeesus haluaa vapauttaa sinut tänä iltana niistä taakoista, jotka sinua painavat. Minä lukisin täältä Luukkaan evankeliumin. Minä olen rukoillut ja tutkinut sanaa ja koettanut olla Herra edessä. Ja, että mistä tänä iltana lukisin teille täältä pyhästä raamatusta. Niin on tullut kaksi kertomusta. Ja ne löytyvät täältä Luukkaan evankeliumin 18. luvun lopusta ja 19. luvun alusta. Täällä on kertomus kahdesta miehestä ja uskoakseni me kaikki, jotka olemme täällä tänä iltana, niin me mahdumme täitten kahden ihmisen väliin. Minä luen täältä. Ensin luen tästä Luukas 18 ja 35 eteenpäin. Tässähän on, Jeesus on lähestymässä ystävien kanssa Jerikoa. Ja hänen lähestyessään Jerikoa eräs sokea istui tien
vieressä kerjäten. Ja kuullessaan, että siitä kulki kansaa ohi, hän kyseli, mitä se oli. He ilmoittivat hänelle Jeesuksen nasaretilaisen menevän ohitse. Niin hän huusi sanoen, Jeesus, Daavidin poika, armahda minua. Ja edellä kulkijat nuhtelivat häntä saadakseen hänet vaikenemaan. Mutta hän huusi vielä enemmän, Daavidin poika, armahda minua. Silloin Jeesus seisahtui ja käski taluttaa hänet tykönsä. Ja hänen tultuaan lähelle Jeesus kysyi häneltä, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin? Hän sanoi, Herra, että saisin näköni jälleen. Niin Jeesus sanoi hänelle, saan näkösi, sinun uskosi on sinut pelastanut. Ja heti hän sai näkönsä ja seurasi häntä ylistäen Jumalaa. Ja sen nähdessään kaikki kansa kiitti Jumalaa. Tässä on kertomus sokeasta kerjäläisestä. Hän istui siinä katukivetyksellä. Miltä tuntui sinun? Täällä ei varmasti ole yhtään sellaista ihmistä. On sokea, on köyhä, on yhteiskunnan kaiken ulkopuolelle hylätty, ei arvostettu ihminen, kerjäläinen. Hän oli eräänä päivänä kuullut Jeesuksesta, Daavidin pojasta. Ja hänen sisimmässään oli syntynyt toivo. Ajattele itsesi, kenties olet sairas, vakavasti sairas, tässä on muita ongelmia, mutta sinä saat, sinun on saira, jos on, siellä on lääkettä, voi kumpa minä saisin ja minä kun saan sitä lääkettä, minä paranen. Tällä sokealla Bartimeuksella, kun oli kuullut Jeesuksesta, niin hänellä syttyi usko ja toivo. Kumpa minä kohtaisin tämän Jeesuksen? Toisaalta, minä olen köyhä. Minä olen sokea. En minä pääse. Ei ole auttajaa. Ei ole ystävää, joka ottaisi kädestä ja veisi. Jeesuksen luo. On vain, minä vain istun siellä katukivetyksellä. Minkä kiven päällä hän aina istui? Ja kerjäsi. Tänelle kuitenkin oli kumpa joskus. Hän vuodatti sydämensä. Kumpa minä kohtaisin joskus. Jeesus sinut. Hänen sydämessään oli sellainen rukous. Kumpa sinä Jeesus tulisit eräänä päivänä. Lähestyisit minua. Ja se päivä tuli. Koska Jeesusta seurasi suuri kansanjoukko. Mikä tämä hälinä on? Hei, mitä tapahtuu? Mikä tapahtuu? Alkoi kyselemään, mitä on tulossa? Sanoi, joo, Jeesus nasaretilainen tulee. Silloin hän hyppäsi, hän alkoi huutamaan siinä hetkessä. Hän ei miettinyt siinä, että ystävät ympärillä kenties ne säikkyy tai muuta, vaan hän ymmärsi, että nyt on minun tilanne. Nyt minulle on apu tulossa, kun minä vaan saan suuri auki ja minä lähestyn, minä huudan koko sydämestäni Jeesusta. Hän tiesi sen. Hän uskoi. Siksi hän alkoi huutamaan. Täällä on toisesta miehestä kertomus. Käännämme sivua. Jeesuksen matka jatkuu siitä. Ja hän tuli Jerikon kaupunkiin ja kulki sen läpi. Ja katso, siellä oli mies nimeltä Sakkeus. Ja hän oli publikaanien päämies ja oli rikas. Ja hän koetti saada nähdä Jeesusta, kuka hän oli, mutta ei voinut kansalta, kun oli varreltansa vähäinen. Niin hän juoksi edellä ja nousi metsäviikuna puuhun nähdäkseen hänet, sillä Jeesus oli kulkevaa siitä ohitse. Ja tultuaan sille paikalle, Jeesus katsahti ylös ja sanoi hänelle, Sakkeus. Tule nopeasti alas, sillä tänään minun pitää olemaan sinun huoneessasi. Ja hän tuli nopeasti alas ja otti iloiten hänet vastaan. Ja sen nähdessään kaikki nurisivat sanoen, syntisen miehen luokse hän meni majailemaan. Mutta Sakkeus astui esiin ja sanoi Herralle, katso, Herra, puolet omaisuudestani minä annan köyhille,
jos joltakulta olen jotakin petoksella ottanut, niin annan nelinkertaisesti takaisin. Niin Jeesus sanoi hänestä, tänään on pelastus tullut tälle huoneelle, koska hänkin on Abrahamin poika. Sillä ihmisen poika on tullut etsimään ja pelastamaan, mikä kadonnut on. Tässä viimeisessä jakeessa selvisi Jeesuksen matkan tarkoitus. Hän oli tulossa etsimään Sakkeusta, joka oli kadoksissa. Kenties sinä olet kadoksissa tänä päivänä, ollut jo kenties pidempään. Jeesus on etsimässä sinua, kutsumassa tykönsä. Tässä on kertomus rikkaasta miehestä, todella varakas mies. On se ollut sitten metka näky, kun se on juossut sinne, kun ajatellaan sitä itämaista mennoa sitten siellä. Ja sitten semmoinen matala kaveri ja varmaan sitten hyvien lihapatojen ääressä ollut, tai varmasti niin kuin elopainoakin sopivasti ollut. Ja sitten kun se on nostanut helmansa ylös, kun se oli siihen aikaan ne pitkät, ja se on nostanut ylös ja juossut sitten siellä, niin on se ollut vain hieno näky siellä. Voi kun sen olisi ollut näkemässä. Mutta hän oli rohkea mies. Hän halusi ottaa selvää tästä Jeesuksesta, että mikä ihmeen mies tämä on. Ja hän oli niin piinkova liikemies, hän oli publikaanin esimies. Mutta hän ei ollut kansan rakastama, hän oli verojen kerääjä. Hän oli kansan vihaama mies. Ja monesti varmaan kun ne Sakkeuksen linna ohi, palatsi ohi meni, tai sillä sen rakennuksen ohi menivät, ja ihmiset kansan hampaittaan kiristeli, että kyllä se on ahne mies ja kyllä se on viepi veroja ja muita ja niin edelleen. Mutta hän ei välittänyt ihmisistä. Hän juoksi. Ja on se ollut hauskan näköinen se meno. On se ollut. Voiko se olisi mukava nähdä sellainen? Eikö niin? Kyllä. Kyllä, aamen. Mielestäni mennään. Joo. Minä tuossa ihan en ole ennen miettinyt sitä juoksetta, miten se on painanut sen, mutta puuhun se meni. Ja siellä on, hän ei välittänyt ihmistä, mutta minä haluan ottaa selvän, kuka on Jeesus? Kuka on Jeesus? Ja kun Jeesus on hänen kohdallaan, kun Sakkeus on puussa, he ei tuntenut toisiaan. Ja silloin kun Jeesus sanoi, Sakkeus tule alas, hän tunsi piston sydämessä, sinä on mies, joka tuntee. Näkee minun sydämeni. Näkee, mitä sen kaipaavan. Mitä rahaa ja sen rikkaus ei voinut tuoda Sakkeuksen sydämeen iloa, lepoa ja rauhaa. Ei voinut se suuri rikkaus tuoda lepoa ja rauhaa. Hän ymmärsi, että nyt on jotakin yliluonnollista. On. Tämä ihminen tietää, näkee minun sydämeni. Sakkeus tulee nopeasti alas. Ja Sakkeus ymmärsi. Hänelle selvisi kaikki siinä hetkessä. Hän tuli nopeasti ja otti iloiten Jeesuksen vastaan. Sanoi, lähettää meille, järjestetään illallinen. Ja niin ne menisi. Nyt tässä on kertomus kahdesta miehestä. Kerjäläinen ja huippurikas liikemies. Ja me ollaan siitä väliltä, kuka missäkin vaiheessa sitten on. Mutta Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja hän on kaikki näkevä ja kaikkialla läsnä oleva. Ja mikään, niin kuin hebrealaiskirjeessä on, voidaan lukea täältä Jumalan pyhästä sanasta, katkelma hebrealaiskirjeestä, 4. luvusta. Kuuntele tarkasti tämä. Minullekin on hyvin usein, minä olen aivan merkannut tämänkin Jumalan sanan kohdan erikoisesti vetänyt värikynällä, että minun ajatukseni ja katseeni viivähtää aina tähän Jumalan sanan kohtaan. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet ja on sydämen ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmäänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Me voimme on asioita, joita voidaan toisiltamme piilotella ja vähän niin kuin
pitää siellä komeroissa ja peräkammariloissa vähän piilossa naapureita ja vieraita ja ystäviltä. Mutta Jumalalta me emme voi mitään pitää piilossa. Kenties sinulle on tullut se pieni asia, joka siellä on jossakin siellä, onko se siellä liiterin perällä vai vaatenurkassa siellä hattuhyllyllä joku juttu, joka on tehnyt matkasi hitaaksi, joka on ollut painona sinun elämässäsi. Ja tulee mieleen eräs jo tästä ajasta siirtynyt veli, uskon veli. Hän ajallaan tuli Herran tykö. Mutta sitten nuorukaisena ja poikasena oli sitten siellä olleet kalastamassa ja no sitten oli hyvin, kalaa oli tullut ja sitten, että keitetään tässä kalaa keitto. No, mitäs hän perunata saa. Niin siinä sitten yhden tätin perunapelto oli sitten siinä lähellä ja ne pojat kävi sitten hakemassa perunoita siltä tätin pellosta. Ja sitten ei mennyt aikaa, kun tämä yksi näistä pojista tuli uskoon. Ja ne oli niin kuumia ne perunat, se kävi niin kovasti sydämen maaperää polttamatta, se piti mennä sen tätin luo tunnustamaan, että minä kuulen, minä olin yksi niistä, joka vei niitä perunoita, otettiin tuota sinun perunapellosta ja kertoi, että minä olen tullut, Jeesus antanut uuden elämän ja synnit anteeksi, että tämä on ollut minun sydämeni painolla ja meni selvittämään niitä perunoita sitten sinne. Ne oli todella kuumia perunoita. Se pystytään, voisitko sinä täti antoa anteeksi, että tämmöinen teko tuli ja sitä, kyllä. Ja täti on ruunut itkemään, kyynelleet valumaan, että hänen puolesta saisi rukkuilla. Että mäkin haluaisin sen elämän, mikä on sinulla. Niin, saisi synnit anteeksi, ne taakat anteeksi. Tätä ihmiset kaikki. Aivan olkoon ne ruotsalaisia tai espanjalaisia, venäläisiä. Jumalan anteeksi antamusta ihmiskunta kaipaa tänään. Ja minä uskoisin, että tässä huoneessa jokainen meistä kaivataan Jumalan armoa ja anteeksi antamusta. Että me voitaisiin jatkaa matkaamme iloiten ja riemuiten. Iloita siitä, että nimemme on kirjoitettu elämän kirjaa. Ja me tiedämme, minne me olemme matkalla. Ja voi sitä ihanuutta, kun sitten kohtaamme toisemme. Muistan Hannu Mikaelinkin aikana, esimerkiksi hänet kohtasi Rankanarjalla. Hän oli siellä Jumalan valtakunnan työssä. On ihana kohdata Jumalan pyhiä. Mutta että me saatas nämä taakat, jotka ovat painona meille, me saatas nämä taakat antaa Jeesukselle. Tällä Jesajan kirjassa on 55. luku 6. jakeesta eteenpäin. Kun me olemme täällä koolla ja alussa rukoilimme, että Jumala pyhän henkensä kautta siunaisi tämän tilanteen. Ja Jumalan sana vakuuttaa, missä kaksi tai kolme on koolla Jeesuksen nimessä, niin siinä hän pyhän henkensä kautta on läsnä. Amen. Ja meitä on täällä enemmän kuin kaksi tai kolme ja ollaan Jeesuksen nimessä koolla. Niin hän on täällä. Ja kuuntele, rakas kuulija, miten ihanasti täällä Jesajassa on kirjoitettu 55. luku, jae 6 ja 7. Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voidaan. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärintekijä ajatuksensa ja palatkoon Herran tyköön. Niin hän armahtaa häntä. Ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Eikö ole ihanat lupaukset? Mitä meidän tulee tehdä? Tässä kehotetaan etsiä Herraa. Silloin kun hänet löytää voida. Ei aina Jumala kutsu meitä tykönsä. Mutta tänä päivänä Jumala kutsuu sinua. Jumala kutsuu pyhän henkensä kautta sinua. Meidän tulee huutaa häntä avuksi. Saat sinä ääneenkin huutaa, mutta monta kertaa se sydän itkee ja sieltä tulee paljon enemmän kuin kovaa huutoa. Se voi olla jopa sellainen surkea valitus. Tai se voi olla viinokuiskaus. Herra, armahda minua. Me olemme eri luonteisia joka.
minä olen hyvin temperamenttinen, minä voin nousta, jopa olenkin noussut pöydälle. Toinen on sitten hyvin varovasti, minulla kaikuu halleluja ja minä haluan elää Herra omaan. Mutta Jumala ei pole sinua eikä sinun luonnettasi niin kuin muuta tai sitä, että jos sinä olet temperamenttinen, niin olet vaan temperamentti. Mitäs tehdä, jos säilyy lasi? Ei se mitään. Ei se mitään. Ei ne ihan vähän sitä säilyy. Kiitos Jeesus. Huutakaa häntä avuksi, kun hän läsnä on. Hän on läsnä täällä. Me saamme huutaa. No, mitä meidän tulee jatkeeksi tehdä sitten? Täällä sanotaan ihanat neuvot. Jumalaton hyljätköön tiensä ja väärin tekijä ajatuksensa. Joskus joku sanoi, että jostakin henkilöstä ei pidä puhua pahaa. Niin, minä sanoin, jaha. Mutta kun minun käsittääkseni, jos oli hengellistä asioista kyse ja niin edelleen, se ei pätte ihan muuhunkin, sanoi, että ei meidän kärsi ajatellakaan pahaa toisista. Ja silloin kun ollaan sillä alueella, niin on jo ihana tehdä matkaa. Väärin tekijä ajatuksensa ja palaatkoon Herran tykö, niin hän armahtaa häntä ja meidän Jumalamme tykö. Sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Siis Jumala on paljon anteeksi antamusta. Jumala tietää ne meidän menneet vuodet. Minä olen kuullut vuosien varrella monien sotaveteraanien, jotka taisteli sodissa, niin kuin ne olivat luvanneet, että kun täältä Herra sinä autat, jotta täältä pääsen pois, minä annan elämäni sinulle. No, jotkut sitten heti sodan jälkeen sai antaa, jotkut sodassa, jotkut sitten vuosikymmenien päästä. Niin kuin erään kerran kävin meidän itse asiassa tuolla lähetyssaarna ja Markku Ollikainen oli keskussairaalassa Joensuussa. Kävimme vaimoni kanssa häntä tervehtimässä ja keskustelimme siitä. Niin hän sanoi, että hän eilen illalla kävi tuossa naapurihuoneessa. Siellä oli eräs veteraani, joka halusi lunastaa lupauksen. Jumala muistaa ne lupaukset. Ja Jumalalla on varaa lähettää sieltä Japanista, pistää vähän sairauksia veljeen, Markku-veljeen, ja tänne vähän leikkauksiin Joensuuhun. Koska Jumala näki, että viereisessä huoneessa on mies, joka on luvannut elämänsä antaa Jumalalle. Jumalalla on varaa lähettää meidät. Kun eräs saarnaaja veli kertoi, sanoi, että hänelle tuli paperit sitten, että mennä sinne ja sinne keskussairaalaan. No niinhän se meni sitten sinne ja siinä oli sitten iltaisella keskustelu, siinä oli syöpäsairas. Halusi antaa elämänsä Jeesukselle. Halusi ihan kaikki sen elämän ottaa vastaan. Tämä syöpäsairas potilas. Seuraavana päivänä hoitajat tulee hyvin hätääntyneenä. Kuulkaa, tapahtunut suuri virhe, erehdys. Teidän ei pitäisi olla, meiltä on mennyt anteeksi vain, paperit sekaisin. Teidän ei pitäisi olla täällä sairaalassa. Tätä ne nyt on, pahoittelemme kovasti, antakaa anteeksi, mutta teidän paikka ei ole täällä. Veli kiitteli Herralla, kyllä se vain oli minun paikka, kiitos Jumalalle. Ja sai johdattaa Jeesuksen luo tämän miehen. Kuulkaa, se on enemmän kuin kallis arvoista. Että saa kokea uudesti syntymän. Kuulkaa, Jumala voi pistää meidän viisaiden päätkin sekaisin, että nämä paperit menee ristiin. Jumala on rikas antaja. Jumala katsoo sinun sydämeesi. Aika rientää. Ja käymme pikkuhiljaa päättelemään ja painamme päämme rukoukseen.